Me rodó Macaren. No, minä menen vittu. Pränkki. Ei saa kuilmista. Joku niin saa käydä. Ei omista edes. Katsokaa mitä mä en tee. Jos se tulee hakemaan, niin jyssätä. Tiedätkö mitä nyt tehdään? Käydään istumaan näillä sniperillä tänne spawnille. Mehän täällä nekin vielä istumaan. Onks tää autosniperin kaa täällä? Istu. Istu, mä tuun sun pään päälle. Eikö aina mä tuun, kun mulla ois niku? Mennä, mä tonne nurkka. Ei siinä pysty siinä nurkassa. Tässä on hyvä. No menkö seikkaile? Nyt tulee toivottavasti rakemies. Kyllähän paskaa ei. Mulla ei kiinni vähän sattuu sydämeen tehdä tätä jollekin. Ei jumala. Mennään homoille peelle. Tyhjä plänätkö? Tulee vitu hauska peli. Pitää välillä vähän ottaa iloa irti. Saatana. Onko se Heavenis kopaamassa? On. Vittu mä sain säätänä sydänkohtauksen. Hyppäs veteen. Nyt tuli turpaa! No ok. Onks se vika siellä peellä? Oh. Se mun autos nukutin sun monsterin. Hei, nyt mä tiedän mitä tehdään. Konnektorin. Seuskaleella. Kuka messis konnuun Seuskanilla? Joo. Torni tähän nurkalle. Noin noin. Ei vittu, ne ei oo täällä. Mä olen
Tulkaa sorttiin rivi. Alluki Arsats. Zeus expert. Tällä on 10 tappo. Mennään konnektoriin uudestaan. Zeuksella. Mä en kyllä tänään Zeus ota minun niin tuossa kun Zeus ornatin. Tää on mun save round. Messä eeltä, mä sit yllätän ne. En mä siitä enää mene. Mä menen, ei mua kiinnosti. No. No vittu, miks mä en alkoi lampanu? Mä oon vitu vamma. Kuka tulee konnektoriin vaan istuu jolle? Se on muuten A nytte. Meidän pitää kohta ruveta autossa näppereet käyttää. Mä en tässä seivaanen parasta aikaa. Pää. Mun piti tappaa se Zeuskanilla. No okay, olisiko nyt ne autos? Ottakaa autos näppärit, mulla on AK, niin mä en turhaa käytä rahaa. Kun mä yritän nää voittaa nää vitu homot. Mut mä yritän pitää samalla hauskaa. Mulla on autovita. Tulee alle. Yks lobi. Sinne meni autosnipperi ja sinne meni kaikki rahat. Ja sinne meni vittu isyys ja sinne meni äiti joskus kaulun. Nyt se turpa kiinni mä. Takanassa. Ei oo kun se on tossa. Siinä toppi. Muuten vaan sun takanassa meni. Jos mä nyt katon sinne taakse, niin täällä ei oo ketään. Näetkö sä? Se meni jo ohi, vittu. Miks se tänne olis mennyt? Niin, no sitten, en sitten tiedä. Mä kuulin ne äänet tuolta. Mulla on 7.1 surron headsetti. Joo, no niin on mullakin, mutta mun korvat ei näky 7.1. Mullakin on vielä 5 minuuttia. Korvattu versio 2.1. Mulla on tämmönen auto-weaponi. Kuka tulee mun taakke, et se saaten varmasti alle. Kyllä mä voin käynyt äkkiä murhaamassa auto haulikolla vähän porukkaa tullut. Älä messi. Siellä on mun uhri. Onks se B? Erronilla, tuuppa tän
lähde sorkkiin. Tässä on tää penkki. Ensi rungilla joku boostaaren päällä. Että mä katon tosta ikkunasta. Näet sä ton penkin? Tulee hyvä tässä pelissä. Mutta tulee. Tää mun pistoli, mä eiksä ostaa mitään. Hei, tuut sä randomiks boostaa mut tohon penkille? Mä katon siit midi. Okei. Okay. Täältä sortis tämmönen penkki. Toi jos sortis. Tässä näin. Mä siihen. Näkeekö sä oikeesti? Näkee. Jalat näkee. Kattokaa sitä sorttia sit sivusta. Siellä on ainakin porukka. Siellä on yksi. Sui vittu, se dinkkas mut kahdesti pistoolilta. Saanko mä haluun dinkata sua nopeesti jalkaan? Ei. Mitäs mä... Vittu, mä voisin tulla keuliin siihen penkille. Menee B:lle. Vittu, sori. Oi vitun neekeri. Hirveen. Jaa, täällä vaan painelee täällä B:n tunneleissa jo. Se otti mun AK. Se oli siinä. Se on... Siinä. No. Mitäs mä olisin? No, hais. No. Keisha. Trukilla kaksi ajia. Hei, no naa! Sulla ei oo skitti, eikö naa? Ei ne mitään muuta kuin skannannu sun munan pituuden, kun sä kolistelet täällä vitussa. Jos olisit saanut tän äijän, mä oisin nauranut kusta. Ja paska. Kuka tulee konnektori riehumaan taas? Ok, challenge accepted. Oho, voi vittu, mä astin väärän aseen. Mistä? Aha. Tää on vitu hikinen toi kopus, mikä onkaan vittu. The dingos kun rappa. Parapapapapapa. Sasai kudasai. Mikä vittu? Sasai kudasai. Skiia! Moskertat mua fucking weebissä. Jos tää ei saa sitä vastaa. Mä en kyllä jaksa. Kuhat olee... Ruvetaan nauraskele niille, niin otetaan tämmöset pp-pitsonit. Pitäisikö nyt voittaa tää peli? Meidän pitää ottaa semmoset aseet, millä me voidaan ryysillä. Hyi vittu. Älä jaa tapoja muille. Mennään kattoo sitä ovea sinne. Ei sitä ovesta ketään tuu, vaan sitä konnektorista. Niin, vittu, mennään kattoo sitä ovea siinä. Vesi, lovi, etspi. Peille kaikki. Pi.
Onko se nyt B? En tiiä oh. enää. Se ei oo. Se on oo. Yks enää. Se on siellä trukin nurkassa. Aika teille ei oo defuspitti aika. Defus on vaan esiin on menetetty. Kirkia. Ei, ei. What? Men! Mä lopetin sen defusaamisen. Mitä vittua? Kerkeshän tuon ihan helposti. Vittu, kun mä oon vammanen. Niin, no kun vittu mä lopetin sen defusaamisen vahingossa. Mä luulin, että se oli... No se viiva oli jo mulla ihan loppu. Olis pitänyt antaa se olla siinä niinku... Ehkä vaan niinku... Sanasossa kuulin pidempään nähtävän rekuhissa. Tiedätkö sitä, että sä... Se automaattisesti ottaa sen defusen pois, jos se on räjähtämään sillä. Niin ei, mutta kun... Mä ite otin sen. Ai sä nostit näppäitä. Joo. Voisi olla hyvin mahdollista, että se olisi loppunut ihan samaan aikaan, mutta mä en kyllä epäile. Monta kertaa. Mutta mä en näy, miksi sä nostit näppäintä A-saitilla, by the way. Koska... Retarded. No. Niin. Niin on kyllä minäkin. Ai mä sain keissi, no niin, 2 euroa. Ei ollut kivasti sanottu, vitun paska.